Terve. Pitkästä aikaa puhelinesittelyä. Xiaomi Mi Max 3. Ominaisuuksista lyhyesti sen verran, eli puhelimessa on 6,9 tuuman näyttö, 5500 mAh akku ja tuplakamera ja Nokia sormenjälkilukija. Ei tuossa äsken näyttänyt vielä kovin isolta, mutta kun otetaan vähän vertailukohdaksi tämä mun edellinen puhelin, eli iPhone SE, niin huomataan, että aika isosta kännykästä on kyse. Tämä ohue suojakuoren kanssa leveyttä 90 milliä ja pittuutta 180 milliä. Ja puhelin on tosiaan yhtä leviäkö, mitä tämmöisen pienen iPhonein näyttö on pitkä. Mutta eipä koosta sen enempää. Tuo iPhone on selvästi yhden käden puhelin ja tämä on selvästi kahden käden puhelin. Tämä mun Xiaomin puhelin on suoraan Kiinasta tilattu. Alun perin oli viallinen käyttöjärjestelmä ja kännykkäpuhelimet kuulunut, mutta kun tähän vaihtoi alkuperäisen kiinankielisen rommin, niin tämä alkupellaan tosi loistavasti. Jopa heikossa kännykkäverkossa kuuluvuus on aivan mahtava. Tässä näkee vähän näitä rommitietoja, mikä on tässä puhelimessa käytössä, eli en ole ihan varma, minkälaiset kamerasoftat ja muut noissa EU-versioissa ja globaaliversioissa on, mutta tämä Kiina-versio englanniksi muutettuna niin tuntuu ainakin tosi hyvältä ja vakkaalta käyttöjärjestelmältä. Akun kesto tässä on myös aivan mahtava. Näitä on näitä mahtavia ominaisuuksia ja paljon muitakin. Helposti semmoisen 10 tuntia netin käyttöaikaa saa yhdellä lattauksella, eli noin 10% virta hupenee, kun käyttää tunnin nettiä. Ja ei ole ikään mulla nukkumaan mennessä laskenut alle 20%, vaikka ollut 6 päiviä ja puhelin melkein koko aika käytössä. Kamera on tosiaan jonkunnäköinen tuplakamera. Oikeasti tuota toista kennoa tuskin käytetään kovin paljon kuvan laatuun tai vastaava, sillä tehdään sitä sumennusefektiä. Mä en oikein pysty nyt mitään kunnollista vertailua kameroista tekemään. Pistän tähän perään muutaman räpsy. Videokuvauksessa on yksi aivan mahtava juttu, eli kuvan vakauti saa pois ja päälle, eli vakauttaa kävellessä otettavaa kuvaa. Pistän tuohon nyt perään 2 videopätkää. Ensimmäinen kuvattu ilman vakkainta ja toinen tismalleen samassa paikassa vakkaimen kanssa. Tämä video on nyt kuvattu ilman kuvan vakkainta pellolla kädelle ja käsiä kyynärpäästä vartaloon tukiin. Tämä tismalleen samalla lailla, mutta nyt tässä videossa on käytössä kuvaan vaikka. Näette, että ero on aika huikia ja monestihan noita videokuvia otetaan liikkeessä ja yhtäkkiä tulee ne tilanteet vastaan, kun kuvataan, niin tuo kyllä poistaa melko paljon kaiken maailman tärinöitä ja kävelyaiheuttamia heiluntoja. Sitten yksi mulle tärkeä ominaisuus on tämä GPS:n toiminta. GPS-statsi näyttää tämmöistä signaalia. Ollaan peltikattoisen rakennuksen alla. Peltikattua joka suuntaan vähintään 3 metriä tästä paikasta. Keltaiset pylyvät on niitä, missä on riittävän voimakas signaali paikantamiseen. Ja tämä tosiaan löytää paikkansa tämmöisessäkin paikassa. Nyt kun kävellään täältä sitten ulos, niin nousee noita hyvin kuuluvia satelleita ja noin paljon. Ei tosiaan missään mehtässä eikä missään ole ongelmia tämän suhteen. Rakennuksien sisällä voi joutua vähän ikkunoiden lähelle menemään, jos on kovin laajasti sitä kattua ympärillä. Annan tälle GPS-testissä pisteitä 9/10. Kuuluvuutta tuossa tulikin jo kehuttua ja laitteessa on tosiaan kaikki mahdolliset suomalaiset 2, 3 ja 4G-taajuudet, 4G-plussat ja maaseutu 4G-taajuus. Ja nopeus tämmöisessä kohtuullisen hyvässä verkossa on taatusti riittävä. Mä en millään muulla puhelimella saa edes tämmöisiä lukemia, että tiedon käsittelykyky ja nopeus on hyvällä tasolla.
puhelimen laskentatehosta ja sellaisesta suorituskyvystä sen verran, että tämähän on AnTuTu-testissä semmoinen 110-120 000 puhelin. Nuo 100 Androidit on muutama 10 000. Sitten ihan huippupuhelimet on siellä 2,5 000 pisteen luokassa. Mitään nykimistä ja muuta, ja tuossa normaalikäytössä on huomannut ja keveissä pelleissä, mutta tässä Pokemonissa on pientä tökkimistä, kun otetaan ja hypätään johonkin salille. Tulee tommosia pieniä pysähtelyjä. Ehkä mä oon liikaa tottunut tuohon iPhonein sulavuuteen, mutta tämmöset nyt vaan pisti aluksi silmä. Animaatiosta puuttuu pätkiä välillä ja välillä ne näkyy. Mutta tosiaan, niin eihän nämä mitään käyttöä häirittäviä juttuja ole, että siinä mielessä tämä nyt on varmasti yhtä hyvä kuin kaikki muukin 200-300 € Android-puhelimet. Että siinäpä lyhykäisyydessä tämän puhelimen esittely muutaman käyttöpäivän jälkeen. Jos meinataan eBaystä tai jostakin muusta Kiinan kaupasta ostaa, niin kannattaa vähän googlailla ja netistä lukia. Sieltä saattaa tosiaan tulla puhelin semmoisella ROM-versiolla, jossa ei esimerkiksi matkapuhelut Suomessa kuulu. Jos taas tämmöinen räpeilöinti ei tunnu omalta jutulta, niin ehkä se on parempi hankkia se suomalaisesta kaupasta. Silloin siinä on myyjällä jonkunnäköinen vastuu puhelimen toimivuudesta. Tähän videoon nyt tähän hättää muuta keksi, että katsellaan seuraavassa videossa ehkä taas jotakin ihan muuta aihetta. Morjes!